Hei, me on Vilma Lehtovaara ja toimin meidän Pohjois-Karjalan ELY-keskuksella biosfäärialuekoordinaattorina. Ja nyt ollaan täällä Issakan kosteikolla Mäkikylillä. Ja tänään ollaan vietetty täällä tämmöistä lehmuspäivää, jossa ollaan siis yhdessä kyläläisten kanssa istutettu lehmuksia. Tämän päivän metsälehmustyöpaja on osa tämmöistä konkreettisia ympäristötekoja hanketta. Tämä hanke toteutetaan biosfäärialueella ja biosfäärialue tekee yhteistyötä tässä Maaseudun Sivistysliiton kanssa, joka tätä hanketta koordinoi. Minä olen Reeta Rönkkö Maaseudun Sivistysliitosta. Meillä on semmoinen reilu 700 tainta. Ajatus on, että jokaiselle kylälle tulee vähintään yksi semmoinen paikka, missä on vähän enempi niitä taimia niin kuin yleisellä paikalla. Lähellä jotain kylätaloa tai joku kylän virkistysalue tai niin kuin nyt täällä on tämä kyläkosteikko, niin semmoinen paikka, mihin kyläläiset voi myöskin tulla ja katsoa, että kuinka se niiden metsälehmusten elämä edistyy, kasvavatko ne ja mitä niille tapahtuu. Konopi-hankkeen tarkoituksena on tosiaan edistää tämmöisiä konkreettisia ympäristötekoja biosfäärialueen kylissä. Hankkeen aikana toteutetaan erilaisia työpajoja, jossa sitten tämmöisiä vinkkejä ja ideoita jaetaan siitä, mitä kukin pystyy siellä omalla kylällä tai omassa pihapiirissään tekemään. Eli ne voi olla hyvinkin pieniä ihmisen kokoisia tekoja. Biosfäärialue on Unescon kestävän kehityksen yhteistyöalue, eli meillä täällä Pohjois-Karjalassa on tosiaan Unescon antama tunnustus tälle alueelle, ja täällä toteutetaan Unescon ihminen ja biosfäärialueohjelmaa, jossa tavoitteena on ihmisen ja sen ympäristön tasapainon etsiminen konkreettisten kestävyystekojen kautta. Biosfäärialueessa parasta on se, että se kokoaa yhteen tämän Pohjois-Karjalan alueen kestävyystekoja.